Meidän infotilaisuuden tarkoituksenahan on toimia Lapissa tämmöisenä New European Bauhaus-aloitteen aktivointityön starttina. Ja te tuutte nyt tämän iltapäivän aikana kuulemaan monesta näkökulmasta ja monesta suunnasta sitä, että mikä on New European Bauhaus-aloite. Tässä iltapäivällä tullaan kuulemaan esimerkkejä sitä toteuttavista hankkeista ja infoa erilaisista rahoitusmahdollisuuksista, mikä tähän New European Bauhausiin kohdistuu. Mutta näiden lisäksi, tämmöisen perustiedon lisäksi, niin halutaan myös herättää ajatuksia teissä kaikissa osallistujissa ja nimenomaan ajatuksia siitä, että mitä tämä New European Bauhaus voisi tarkoittaa teille teidän omassa organisaatiossa tai siinä kehittämistyössä, mikä on nyt jo käynnissä tai sitten on siellä suunnitelmatasolla ja tulevaisuudessa käynnistymässä. Meillä on Lapin-liitossa käynnissä tämmöinen hanke nimeltään Picobello. Ollaan kumppanina hankkeessa, joka on rahoitettu tuolta Interreg Europe-ohjelmasta. Siinä hankekonsortiossa on kumppaneita 7 maasta eri puolilta Eurooppaa. Hankkeen tarkoituksena meillä Lapissa on vaikuttaa tähän meidän uudistuva ja osaava Suomi-ohjelman toimeenpanoon ja nimenomaan siten, että näitä New European Bauhaus-aloitetta toteuttavia hankkeita saataisiin lisää tänne Lappiin. Paitsi niin, että ihan selkeästi siihen aloitteeseen liittyviä hankkeita voidaan rahoittaa, mutta myös niin, että tunnistetaan niitä asioita, jotka kuuluu osaksi sitä New European Bauhaus-aloitetta, mutta niitä ei välttämättä ole tunnistettu siinä vaiheessa, kun hankkeelle on haettu rahoitusta tai myönnetty rahoitusta. Mutta tämän hankkeen kautta me pyritään aktivoimaan sitä tietoisuutta siitä aloitteesta ja siitä, mitä se sitten käytännössä tarkoittaa. Ja myös halutaan tämän hankkeen tuella aktivoida toimijoita valmistelemaan uusia hankkeita, jotka sitten toteuttaisivat tätä New European Bauhaus-aloitetta. Meillä on Lapin-liitossa tosiaan, me ollaan kumppanina siinä hankkeessa. Se meidän osuus siinä ei ole hirveän suuri, siis rahallinen potti, mitä me siitä saadaan, ei ole kovin suuri, mutta me pystytään sillä kuitenkin resurssoimaan meille niin kuin henkilökunta tähän hankkeeseen. Eli meillä toimii projektipäällikkönä tässä hankkeessa Marika Ikäläinen, joka varmasti aika monelle teille on tuttu tuolta meidän EAKR ja JTF-rahoitustyöstä ja myös AKKE-rahoituksesta. Ja sitten projektikoordinaattorina meillä toimii Johanna Pikkukangas tässä hankkeessa. Mutta mitä tämä NEP-aloite sitten on? Siitä tarkempia kuvauksia kuulette tuossa vähän myöhemmin, mutta taustaksi tälle kokonaisuudelle halusin tässä alussa nostaa kuitenkin niitä asioita, miltä tämä aloite näyttää ja mitä se tarkoittaa tuolla komissionkin työpapereissa ja miten sitä on haluttu nostaa esille tänne aluerahoitukseen. Tämä New European Bauhaus-aloitehan ei ole uusi aloite. Se on aloite, joka on ollut elänyt jo pitkään, mutta vuonna 2020 Euroopan komissio antoi tiedonannon nimeltään Kaunista, kestävää yhdessä. Ja se koskee nimenomaan tätä New European Bauhaus-aloitetta. Ja siinä tiedonannossa silloinen aluekomissaari Ferreira muun muassa nosti esille sen, että komission ja erityisesti tietysti DG Region tavoitteena on se, että näistä aluekehittämisen rahoituksista jopa 8% tulisi kohdentaa tähän New European Bauhaus-aloitteeseen. Meillä Suomessa, jos kansallisesti ajatellaan, niin meillä on kansallinen tämä alue- ja rakennepolitiikan ohjelma. Ja siellä tämä aloite on myös mainittu siellä ohjelma-asiakirjassa, mutta sitä ei ole mitenkään erityisesti siellä nostettu rahoituksen kohteeksi tai nostettu esille niin, että ehkä edes ei ole tiedostettu vielä siinä vaiheessa, kun ohjelma-asiakirjaa on kirjoitettu, että tätä aloitetta pystyttäisiin tukemaan myös alue- ja rakennepolitiikan ohjelmasta. Ja sitä, että kuinka paljon lisäarvoa sen aloitteen mukaisilla toimilla pystytään saamaan ihan näihin meidän, sanotaanko ihan peruskehittämishankkeisiin.
Paljon tutumpi on tietysti tuo European Green Deal, mikä meilläkin on Lapissa, tämä vihreän siirtymän niin kuin ohjelma ja ne tavoitteet, mitkä sille on asetettu. Mutta tämä New European Bauhaus-aloite yhdistää tavallaan tämän Euroopan vihreän sopimuksen, European Green Dealin elinympäristöjen kehittämiseen. Ja se aloite Euroopan unionissa kytkeytyy tavoitteeseen luoda toimivampia, kauniimpia, kestävämpiä ja osallistavampia elinympäristöjä. No, myöskin nyt tässä tämän iltapäivän aikana pohditaan sitä, että mitä mahdollisuuksia tämä New European Bauhaus-aloite tuo meille Lappiin ja millä tavalla, mitä se tuo Lapin kehittämiseen noin yleisesti, ehkä niin kuin arvoaankin enemmän tai sitä, että kun sitä ei välttämättä ole sitten niin kuin mietitty näiden nykyisten käynnissä olevien hankkeiden tavoitteisiin ja taustoihin, niin miten me löydetään sieltä ne tavoitteet ja pystytään niitä sitten nostamaan esille ja niiden kautta tuomaan lisäarvoa jo käynnissä oleviinkin hankkeisiin. Meillä on Lapissa tälläkin hetkellä käynnissä lukuisia muun muassa elinympäristöjen kehittämiseen liittyviä hankkeita. Ja tämän New European Bauhaus-aloitteen myötä me pystytään saamaan lisää uutta näkökulmaa sinne aluekehittämiseen ja tuoda luovaa osaamista, osallisuutta ja poikkialaista yhteistyötä vahvemmin osaksi elinympäristöjen kehittämistä. Näissä Lapissa tätä New European Bauhaus-aloitetta toteuttavat mahdollisuudet voi liittyä esimerkiksi sellaisiin hankkeisiin, jotka liittyvät matkailun sosiaaliseen kestävyyteen, erilaisiin asumisen ratkaisuihin ja muun muassa ilmastonmuutoksen sopeutumiseen. Ja sieltä löytyy juurikin sitä linkkiä sitten tähän Euroopan Green Dealiin. Tässä tilaisuudessa tänä iltapäivänä meillä on yhtenä tavoitteena kartoittaa muun muassa niitä teemoja, jotka teitä voisi kiinnostaa jatkotyöskentelyä ja jatkokehittämistä varten. Eli me toivotaan, että ne esimerkit, joita nyt tämän iltapäivän aikana tässä nostetaan esille, ne herättäisi ajatuksia, ne herättäisi kysymyksiä ja loisi tämmöisiä uusia näkemyksiä ja uusia tavoitteita siihen, että miten meillä Lapissa tämä New European Bauhaus-aloite voi tuoda meille lisää sitä elinvoimaa myös sieltä elinympäristöjen kautta. Iltapäivän aikana on paljon puhujia. Tämä tilaisuus nauhoitetaan. Tätä pystyy katsomaan myöhemmin uudestaan ja vinkkaamaan kavereille, että sieltä sai jotakin hyviä ajatuksia ja ideoita niiden esimerkkien kautta, mitä te nyt kuulette. Ja toivottavasti tästä tulee teille uusia ajatuksia ja uutta innostusta myös tämän New European Bauhaus-aloitteen viemiseksi eteenpäin. Ja omalta osaltani toivon teille tosi hyvää ja informatiivista iltapäivää tämän aloitteen ja kaiken sen tiedon parissa, mitä tästä tulette saamaan. Näillä lyhyillä käynnistyssanoilla ja tällä taustatiedolla toivon, että kiinnostus teillä heräsi tähän ja olette aktiivisesti mukana koko tämän iltapäivän, mikä teille on järjestetty. Ja tosiaankin tämä on tämän meidän mainitun Picobello-hankkeen yksi informaatio toimenpiteistä ja tästä tullaan varmasti sitten jatkamaan eteenpäin ja muista toimenpiteistä, mitä sen hankkeen kautta meille pystytään tarjoamaan lappilaisille toimijoille, niin kuulette tässä nyt sitten iltapäivän aikana. Mutta omasta puolestani haluan toivottaa teille kaikille oikein ideaalikasta iltapäivää. Kiitoksia. Kiitos Päivi tilaisuuden avaussanoista ja oikein hyvää iltapäivää myös minun puolestani. Mun nimi on Julius Ufersagd muotoilutoimisto Arctic Factorista ja minä tänään juoksutan tämän tilaisuuden teidän kanssanne. Tänään teemana on siis New European Bauhaus ja me olemme tässä Picobello-hankkeessa nyt sitten asiantuntijakumppanina auttamassa siinä, että saadaan tämä NEB-aloite osaksi myös lappilaista kehittämistyötä. Tämän infotilaisuuden tarkoituksena on antaa meille kaikille kokonaiskuva siitä, että mikä on New European Bauhaus eli NEB ja mitä mahdollisuuksia se nyt erityisesti sitten Lapin näkökulmasta meille kaikille tarjoaa.
Tämä infotilaisuuden tallenne ja materiaalit on jälkikäteen löydettävissä Lapin sivuilta tuossa viikolla 8. Ja toistaiseksi, tai tässä tilaisuudessa, niin teillä on mahdollisuus laittaa kommentteja tuonne chattiin, ja me keräämme niitä ja voimme palata sitten tuossa tilaisuuden lopussa niihin ja antaa myös teille silloin puheenvuoromahdollisuuden. Tälle 2 tunnille meillä on aika paljon asiaa ja kutakuinkin ohjelma on tässä, eli lähdetään liikkeelle siitä, että mikä tämä NEP on, miksi siitä olisi syytä olla kiinnostunut. Katsotaan hieman käytännön NEP-näkökulmia, mitä se voisi siellä oikeassa elämässä ja kehittämisessä oikein tarkoittaa. Meillä on 2 vierasta alustamassa tähän näkökulmaan, ja sen jälkeen sitten katsotaan vähän rahoituksen niin kuin konkreettien näkökulmasta, potentiaalisia rahoituspolkuja, vähän sitä logiikkaa, että miten se rahoitus nyt tässä NEP-kuviossa toimii ja voisi toimia, ja sitten lopuksi vielä esitellään teille tämmöinen NEP-kiihyttämö, jossa sitten tämän hankkeen tarkoitus on tukea teitä näiden asioiden edistämisessä myös tämän infotilaisuuden jälkeen. Lopussa tosiaan on mahdollisuus sitten esittää kysymyksiä, ja ennen kaikkea me siellä haluamme sitten kuulla teiltä niistä ajatuksista ja hankekehittämisaiheista, mitä teillä on joko jo käynnissä tai mahdollisesti käynnistymässä. Mutta lähdetään tosiaan liikkeelle siitä, että mikä tämä New European Bauhaus oikein on. Lähdetään liikkeelle muutamilla keskeisillä termeillä. NEP tosiaan tulee sanoista New European Bauhaus, eli uusi eurooppalainen Bauhaus, ja mikä tämä Bauhaus nyt sitten on. Bauhaus on alkuperältään tällainen saksalainen arkkitehtuurin muotoilu ja soveltavan taiteen innovatiivinen koulutusjärjestelmä, joka nyt on sitten ikään kuin tuotu uuteen eloon tämän NEP-aloitteen myötä. No, tämä toki kytkeytyy Green Deal-kokonaisuuteen siihen, että miten me voimme tätä vihreän kehityksen ohjelmaa tukea konkreettisilla toimilla ja edesauttaa siihen, että EU pääsisi niihin ilmastoneutraali Euroopan tavoitteisiin vuoteen 2050 mennessä. Tämä aloitekokonaisuus kytkeytyy erityisesti rakennettuun ympäristöön ja sen kehittämiseen. No, mitä sillä rakennetulla ympäristöllä sitten tarkoitetaan, niin voisi sanoa, että sillä tarkoitetaan kaikkia ihmisen käyttöönsä muokkaamia elinympäristöjä kaupungeista, kyläseutuihin, asuin- ja viheralueista työskentelyympäristöihin sekä rakennukset, teihin, reitistöihin. Eli sinänsä hyvin laaja kokonaisuus on, mutta pidetään kuitenkin mielessä ja tuolla takaraivossa tuo rakennettu ympäristö -sanapari, joka ohjaa meitä sitten eteenpäin, niin me tiedämme, että mitkä hankkeet ovat niin sanotusti NEPiä ja mitkä sitten eivät välttämättä juuri niihin raamien sisään mene. Ja kuten tuossa aiemmin jo kuultiin, niin tämä toteutetaan siis osana Picopello-hanketta. Tavoitteena on siis luoda parempia elinympäristöjä. Tämä New European Bauhaus tuo nykyaikaan ja koko Euroopan laajuiseksi sen alkuperäisen Bauhauksen ajatuksen siitä, että poikkealainen ja monitasoinen kehittäminen tuodaan yhteen. Nyt sitten niillä luovien menetelmien, muotoiluajattelun ja teknologian avulla ja toisaalta, että miten me voidaan saada tämän tekemisen avulla sitten aikaan niitä toimivampia, kauniimpia, kestävämpiä ja osallistavampia elinympäristöjä, tuotteita ja elämisen muotoja meille kaikille. Green Deal on tosiaan nyt sitten, tai NEP kytkeytyy vahvasti Green Dealiin ja Ursula von der Leyen on sanonut, että jos Euroopan Green Dealilla olisi sielu, niin tämä NEP se olisi. Eli tämä yhdistää nyt sitten sen meidän ne vihreät tavoitteet ja vihreän sopimuksen meidän jokapäiväiseen elämiseen ja siihen kehittämiseen. Toisaalta se eri tasojen välinen yhteistyö, eri toimijoiden, eri taustojen yhteen saattaminen on tärkeä osa sitä NEPiä, että miten me voimme aidosti yhdessä ratkaista nyt sitten niitä haasteita ja kokonaisuuksia, joita meidän näissä yhteiskunnissamme on hyvä ratkaista. Luovaa ja poikkealaista kehittämistä NEPin ytimenä on se, että hyödynnämme sitä luovuudesta kumpuvia uusia mahdollisuuksia siinä kehittämistyössä. Ja ajatuksena on se, että me voimme tämän NEPin myötä luoda tällaisia eurooppalaisia, tai miksei laajemminkin globaaleja malliesimerkkejä siitä, että miten näitä rakennetun ympäristön kokonaisuuksia voitaisiin tuoda tähän aikaan ja rakentaa ja kehittää uudella tavalla. Tämä NEP-kokonaisuus
voitaisiin ajatella, että se NEP on ikään kuin tämmöinen tietynlainen katalyytti, joka nyt sitten yhdistää tätä eri alojen osaamista ja kyvykkyyttä, teknologiaa, muotoilua, taidetta, erilaisia osaamisaloja ja tuo sitten nämä eri rajapinnoissa ja sidosryhmissä olevat ihmiset sitten siihen kehittämiseen mukaan. Ihan sieltä asukkaista sitten maakuntiin, maihin, erilaisiin julkisiin ja isompiin organisaatioihin. Eli tuodaan nämä ihmiset yhteen ja toisaalta tuodaan nämä luovuuden ja teknologian työkalut siihen kehittämisen prosessiin. No, meillä on olemassa olevia haasteita, olemassa olevia ympäristöjä, joita on syytä kehittää ja siellä on erilaisia mahdollisuuksia ja toisaalta meidän tehtävämme on varmistaa se, että niitä innovatiivisia, arvoa tuottavia ja saavutettavia kestäviä ratkaisuja sitten syntyisi. Eli toisin sanoen rohkaistaan meitä kaikkia siihen aidosti osallistavaan ja innovatiiviseen kehittämisen muotoon. No, tämä NEP perustuu tämmöiseen 3 eri arvoon, jota tuossa jo aiemmin hieman sivusin, ja ne 3 arvoa ovat siis osallisuus, esteettisyys ja kestävyys. Ja keskiössä on erilaisten yhteisöjen ja ihmisten tasa-arvoinen kohtelu sekä saavutettavuuden ja kohtuuhintaisuuden huomioinnin kehittämisessä. Otetaan huomioon ihmisten vaikuttamismahdollisuudet, eli tuodaan se ihmisten osallistaminen ihan aidosti siihen kehittämiseen ja tekemiseen mukaan. Ja toisaalta sitten kestävyys keskiössä on se, että ne valinnat, joita tehdään, niin ne ovat kaikista näkökulmista vastuullisia ja kestäviä. Toki sen vihreyden näkökulmasta kestäviä, mutta ennen kaikkea myös sen sosiaalisuuden näkökulmasta kestäviä. Ja esteettyys. Miten voidaan luoda viihtyisiä, toimivia, kauniita, positiivisessa mielessä kokemuksellisia ympäristöjä. Ja nyt tässä NEP-kehittämisessä nämä kaikki 3 arvoa pitäisivät olla siellä tekemisessä mukana. Halutaan osallistaa ihmisiä, eli meidän pitää olla prosessit siihen osallistamiseen, miten me voidaan lisätä niiden asukkaiden, kuntalaisten vaikuttamismahdollisuuksia, kun tehdään valintoja siitä, että minkälaisia rakennetun ympäristön ratkaisuja sitten tehdään. Poikkialainen yhteistyö eri osaamisalojen välillä, miten me tuodaan sitä niin sanottua poikkitieteellisyyttä ja poikkialaista toimintaa siihen tekemiseen mukaan, ja se, että miten näillä eri tasoilla saadaan toimijat sitoutumaan siihen yhteiseen päämäärään ja siihen yhteiseen visioon ja siihen yhteiseen tekemiseen. Miten yhdistetään se paikallinen taso yksittäisestä asukkaasta ihan sinne kansainväliseen vaikuttavuuteen. Eli ymmärretään niitä kokonaisuuksia, ollaan rohkeita, osallistetaan ihmisiä siihen kehittämiseen. Tässä oikeastaan tämmöinen lyhyt pikajuoksu siitä, että mitä tällä NEPillä tarkoitetaan, mutta nyt mä annan kommentti- ja tervehdyspuheenvuoron Kristiina Jokelaiselle, joka on Euroopan komission S3-asiantuntijaryhmässä jäsenenä, ja sinulla, Kristiina, on varmasti viimeisin näkemys sekä komission näkökulmasta, että miksi tämä NEP on tärkeä, mutta toki myös terveiset lappilaisille toimijoille siitä, että miksi tästä tulisi olla kiinnostunut. Okei, kiitoksia Julius. Sanoit mulle juuri aiheen, joka edellyttäisi ainakin tunnin puhumista, mutta mä yritän saada sen nyt 1 minuuttiin, eikö tässä vaiheessa? Mutta kiitoksia. Kiitos tuosta pohjustuksesta ja tästä alustuksesta. Siellähän kaikkein tärkeimmät asiat tuli sanottua ja me nyt tässä tämän session aikana mennään tiiviimmin esimerkkien kautta sitten tarkemmin ja lähemmin sisälle, mutta mä oikeastaan tiivistäisin muutaman tärkeän asian nyt tässä, mikä liittyy tähän NEP-asiaan. Tämä NEPhän on tietenkin, tämä varmaan niin kuin hämärtää asioita se, että NEPhän ei ole rahoitusinstrumentti, vaan on olemassa strategia, joka ohjaa eri rahoitusten käyttöä. Ja kuten Päivi sanoi aikaisemminkin, että omassa alustuksessaan, että 8% pitäisi olla EAKR:sta ohjattua NEP-tyyppiseen toimintaan, mitä tässä nyt sitten ollaan myös ajattelemassa. Mutta tiivistäisin tällä hetkellä, mitä on keskusteltu viimeksi joulukuussa tuolla Riminissä älykkään erikoistumisen konferenssissa, niin komission jäsenten toivetta painotettiin hyvin voimakkaasti sitä, että nyt meidän pitää ottaa tämä NEP-ajattelu sisäistää niissä asioissa myös osaksi tätä koheesiorahoitusten käyttöä, jossa se on oleellista. Ja mikä tässä nyt on se näkökulma, minkä mä nyt yritän tiivistää. Eli NEP, aivan oikein kuten Julius sanoi, se on käytännössä käynnistetty, perustettu, luotu tukemaan vihreän siirtymän toimeenpanoa, Green Dealin toimeenpanoa. Ja erityisesti toimeenpanoa, jossa ollaan
tukemassa Euroopan unionin siirtymistä hiilineutraaliuteen. Ja tämän hiilineutraaliuden saavuttaminen edellyttää massiivisia investointeja, erityisesti rakennettuun ympäristöön. Eli nyt pitää muistaa rakennettu ympäristö, jota pitää tehdä hiilineutraaliksi. Toteuttaen näitä NEPin periaatteita, osallisuutta, kestävyyttä, esteettisyyttä. Eli siinä halutaan yhdistää monta asiaa samalla, että se tehdään ihmiset huomioiden ja periaatteessa niin kuin yhteiskunnallisesti kestävästi. Eli nyt kun mietitään sitä, mitä tarkoitetaan rakennetuilla ympäristöillä ja ajatellaan sitä, että mitä on lappilainen rakennettu ympäristö suhteessa joku Brysseli, Berliini, Helsinki, Espoo, niin nehän on hyvin erilaisia. Meiltä löytyy hyvin monenlaista ympäristöä, kuten tullaan päivän aikana myös kuulemaan. Mutta meidän on mietittävä sitten se, että mikä on tätä ja mikä ei ole tätä. Ja kun pidetään mielessä se, että ne on niitä rakennettuja ympäristöjä, joita on kehitettävä hiilineutraaliuden puitteissa tukemaan niitä hiilineutraalisuustavoitteita, mitä on asetettu EU-tasolla, kansallisesti, Lappitasolla ja myös sitten kunta-kaupunkitasolla paikallisesti. Ja tavallaan niin kuin tuominen siihen virtaan. Ja tietenkin sitten te olette varmaan puhunut siitä NEP-aloitteesta, eli NEP Facility, mikä lanseerattiin viime vuoden loppupuolella. Tarkoittaen sitä, että joka 25-27 vuosina ohjataan suoraa korvamerkattua rahoitusta näistä niin sanotusta suorarahoitteisista hankkeista 120 miljoonaa euroa vähintään suoraan tukemaan näitä NEP-toimia. Ja tässä ei ole mukana tämä koheesiorahastokuvio, eli se on niin kuin oman kanssa, vaan näistä, jotka haetaan yhteisesti eurooppalaisista rahoitusohjelmista. Ja sen takia me puhutaankin niistä asioista myöhemmin sitten vähän lisää. Mutta tämä oli tavallaan niin kuin jatkona tähän, mitä sä sanoit, ja vain niin kuin muistuttaen se, että meidän pitää päättää, mitä on ne lappilaiset rakennetut ympäristöt, missä me puhutaan, ja mitkä me linkitetään nimenomaan tähän. Ja tähän me vielä palataan myöhemminkin tänä päivänä. Kiitos. Juuri näin. Rahoituksen palataan myöhemmin ja olennaista on se, että mitkä hankkeet ja mikä toiminta menee tähän NEBin niin sanottuun raamiin ja sitten toisaalta mikä on sellaista toimintaa, joka on ikään kuin NEP-tyyppistä toimintaa, jossa osa näistä periaatteista toteutuu, mutta eivät välttämättä kaikki, mutta se meille tässä itse kullekin tarkentuu sitten myöhemmin tekemisen myötä. Seuraavaksi käyn tässä muutamia esimerkkiaiheita ja ennen kaikkea potentiaalisia mahdollisuuksia. Käyn nämä hyvin nopeasti pintaraapaisulla. Kuten todettua, niin saatte materiaalin tutustuttavaksi sitten itsenäisesti, mutta tämän hyvin lyhyen kierroksen tehtävänä on ehkä antaa teille sitä ajattelun ruokaa niin sanotusti, eli että minkälaisista rajapinnoista niitä potentiaalisia NEP-tyyppisiä hankkeita voisi syntyä. Näissä esimerkkeissä osa niistä on toteutuneita, osa on aiheita, osa on ideoita, osassa on toteutunut enemmän ja vähemmän kaikki nämä periaatteet, osassa ehkä jokin näistä, mutta lähdetään kahlaamaan konkreettisia ajatuksia läpi. Asumisen haasteet ja mahdollisuudet Lapissa. Asuminen on teema, joka on puhututtanut täällä Lapissa jo pitkään ja Muonion, Kollarin, Kittilän, Enontekiön, Inarin, Sodankylän ja Utsjoen kunnat käynnisti vuonna 2023 tämmöisen AKKE-rahoitteisen esislevityshankkeen asuntopulan nykytilan tilanteen ja kehittämismahdollisuuksien kartoittamiseksi. Ja tässä hankkeessa nimenomaan kartoitettiin niitä mahdollisuuksia ja toisaalta sitten haluttiin ymmärtää, että mikä se todellisuus on ja mitkä ne tarpeet ovat. Ja tämä niin kuin toteutettu hanke nyt voisi osaltaan olla esimerkkinä ja inspiraationa sille, että tämän tyyppinen toiminta vastaa nyt erityisesti esimerkiksi tähän sidosryhmien osallistamiseen sen yhteisen rakennetun ympäristön kehittämisessä. No, toisaalta Rovaniemellä on vireillä tällainen case. Valoasema on siis syntynyt idea ja tunnistettu tarve sille, että Rovaniemelle tarvitaan tilaa esittävälle taiteelle, kulttuurille, yhteistä toimintatilaa ja nyt on sitten syntynyt ajatus siitä, että mitä jos paloasemasta, kun toiminnot sieltä paloasemalta muuttavat lähitulevaisuudessa pois, niin voisiko tästä paloasemasta muodostua tämmöinen valoasema, jonka tarkoitus on mahdollistaa sen paloaseman tulevaisuus kaikille kaupunkilaisena avoimena matalan kynnyksen kulttuurin tilana. Eli miten tästä uudesta rakennuksesta, miten sillä voidaan tuoda nyt NEPin periaatteiden mukaan uutta
uutta elämää ja uutta käyttötarkoitusta. Ja tämä nimenomaan nyt tämmöinen tässä vaiheessa ideana ja tavoitteena, ja siellä on joukko ihmisiä, jotka tätä asiaa vievät eteenpäin. No, Kemissä on toteutettu hanke, jossa Metsä Groupin tavoitteena on ollut uudistavan maankäytön toimenpideohjelma, tukea luonnon monimuotoisuutta siinä rakennetussa ympäristössä, ja Kemin kaupunki ja Villivyöhyke ryn kanssa on toteutettu ja kehitetty tämmöisiä edistyksellisiä uudistavia toimintaperiaatteita, jotka tukevat sen luonnon monimuotoisuutta. Ja tässä tietenkin tämä vastuullinen rakennetun ympäristön kehittäminen ja poikkialainen yhteistyö on nyt erityinen kulma, joka kytkeytyy nyt tähän NEPiin. Case luovat lumot, osallistava yhteisöllinen luontoperustainen taidetoiminta tukemassa eri kulttuuritaustaisten ja syrjäytymisvaarassa olevien toimintaedellytyksien ja kyvyn sekä sosiaalisen pääoman vahvistamista. Tällainen hanke on itse asiassa käynnissä, ja miten siellä nyt sitten voidaan osallistaa ihmisiä siihen yhdenvertaiseen toimintaan ja sitä kautta kehittää niitä uusia toimintamalleja ja elinympäristöä. Mikä se näkökulma tässä on? No, kaikkien yhteiskunnan jäsenten osallisuuden ja yhdenvertaisuuden edistäminen omissa elinympäristöissään. Eli tällaisia esimerkkejä nyt eri hankkeista, mistä voisi löytyä sitä tarttumapintaa siihen NEPiin. Reitistöhankkeet, niitä on paljon käynnissä, JTF:stä on rahoitettu, nehän on rakennetun ympäristön kehittämistä, ja sitten kun näissä reitistöhankkeissa vielä toteutuvat nämä kaikki NEPin 3 periaatetta, niin silloin niitä voi sanoa myös NEP-hankkeiksi. Mutta että miten sitä rakennettua ympäristöä kehitetään toimivaksi ja viihtyisämmäksi. No, sitten vielä viimeisenä tämmöisenä lyhyenä esimerkkinä niin Case Spice, joka on yhteisölähtöistä kaupunkisuunnittelua, ja tämä Spice on siis juuri rahoituksen saanut kansainvälinen 15 partnerin konsortio Horizon-hanke, jossa me muotoilutoimistona ja sitten Rovaniemen markkinakiinteistöt olemme mukana, ja tässä on nimenomaan ajatus kehittää tulevaisuuden niin kuin lähiöitä ja tämmöisiä asuinalueita ja tuoda sinne teknologiaa ja ihmisten osallistumista mukaan, ja tässä keissinä nyt on sitten Rovaniemen linja-autoaseman alueen kehittäminen, ja tämä on nimenomaan Horizon-tason rahoitus ja hankekokonaisuus. Mutta nämä tämmöisenä niin kuin, ajatuksena sinne mietintään, ja voimme näihin palata vielä tuonempana, ja te voitte näihin tutustua myös jälkikäteen tarkemmin. Mutta seuraavaksi menemme ohjelmassa eteenpäin. No, sen verran vielä sanon, että tosiaan me kerätään tähän Pikopelo-hankkeeseen näitä NEP-hankkeita ja NEPin mukaisia hankkeita, niin jos teillä on käynnissä tai te tiedätte jonkun, niin voitte ilmiantaa, saatte tuon linkin käyttöön, niin sieltä sitten voitte kyselyyn täydentää sitten hyviä hankkeita. Ja näitä esimerkkejä on siis Euroopassa paljon, ja niitä löytyy tuolta viralliselta NEP-sivustolta ja tämmöisestä NEP-Kompass-dokumentista. Ei mennä niihin nyt tarkemmin, mutta te saatte nämä linkit, niin voitte niihin sitten tutustua tarkemmin omalla ajalla. Mutta nyt mennään eteenpäin ohjelmassa ja mennään vähän lappilaiseen näkökulmaan tarkemmin, mitä ne voisi tarkoittaa Lapin maaseudun näkökulmasta ja Lapin maaseudun kehittämisen näkökulmasta, niin nyt heitän sitten kapulan Annika Kostamolle, Leader Pohjoisin Lappi. Ole hyvä. No niin, kiitos paljon. Kiitoksia, että sain tulla esittämään. Kuuluuko ja näkyykö? Kyllä kuuluu, ja sitten jos laitat vielä koko näytön tuolta esityksestä, niin noin. Näin, loistava. Ja laitetaanpa tuo vielä tuosta alas. Joo, tosiaan on Kostamo Annika ja Leader Pohjois-Lappi ryn kehittämispäällikkö, ja olen ollut 2 kulttuuriympäristöhankkeessa projektipäällikkönä, jotka on toteutettu nyt koko Lapin maakunnan alueella, ja tällä hetkellä olevassa Porisavat porstuat ja pohjoiset kulttuurimaisemat -hankkeessa olen sitten lähinnä vaan asiantuntijatehtävissä maisemanhoidon osalta. Mutta kerron teille lyhyesti, että miten näen, että nämä Leaderin toteuttamat kulttuuriympäristöhankkeet liittyy tähän NEP-teemaan. Ja erityisesti näkökulma on nyt sitten siellä maaseutukylissä ja harvaan asutulla alueella. Jaha. Nyt täytyy toimia näin, että mä lopetin jakamisen ja jaan uudelleen, koska tämä ei nyt halua kulkea eteenpäin näin.
Näettekö, jos ihan ilman tätä esitystilaa mennään eteenpäin? Kyllä, sopii. Joo, tosiaan ihan lyhyesti Leader-toiminnasta, eli tämmöinen sosiaalinen kestävyyshän on rakennettu Leader-toiminnan sisälle. Eli ajatus on rahoittaa nimenomaan paikallistasolta nousevia hankkeita. Eli aina sieltä, mitä lähempää ruohonjuuritasoa ne hankeideat syntyy, niin sen parempi meille. Ja Suomessa on 52 Leader-ryhmää, ne on kaikille avoimia yhdistyksiä, ja meidän rahoitus tulee maa- ja metsätalousministeriön kautta. Siinä on kuntarahaa, valtion rahaa ja EU-rahaa. Ja toiminta tosiaan perustuu semmoiseen omaehtoiseen asukkaiden ideoiden toteuttamiseen. Ja jokaisella Leader-ryhmällä on oma strategiansa, jonka mukaisia hankkeita ne sitten toteuttavat ja rahoittavat. Ja me ollaan sitten toteutettu myös Lapin ELY-keskuksen maaseuturahaston tuella niin 3 tämmöistä kulttuuriympäristöhanketta, josta tuo Porisavat porstuat on tällä hetkellä käynnissä. Ja ensimmäisen hankkeen tavoitteena meillä oli kylämatkailun kehittäminen aidossa toimintaympäristössä. Ei niin, että sitä kylien kulttuuria ja siihen liittyvää aineetonta kulttuurihistoriaa viedään toisaalle, vaan niin, että kylät hyötyisivät siitä, että heillä on se erityinen kulttuuri ja erityinen toimintaympäristö ja matkailijat tulisivat sitä katsomaan. Ja meillä oli tässä mukana pilottikyliä, joita me sitten kehitettiin niin, että meillä oli siellä kulttuuriympäristöä, laitettiin yhteisöllisesti ja porukalla kuntoon, kunnostettiin olemassa olevia reittejä, etsittiin semmoisia jo olemassa olevia resursseja, joita voidaan siinä matkailussa hyödyntää, mutta ei lähdetty rakentamaan mitään uutta. Eli ajateltiin, että matkailijoille riittää se, mitä siellä on jo olemassa. Ja hankkeen myötä meillä syntyi muun muassa tämmöinen lapinpaimenlomat.fi, joka tällä hetkelläkin on käynnissä, missä matkailijat menevät tekemään töitä sinne maatiloille, ovat osa sitä maatilan arkea, laskevat niitä lampaita, jotka tekevät sitä luonnon ja maiseman monimuotoisuustyötä. Ja hankkeesta on tehty julkaisu, josta sitten löydätte linkin tästä esityksestä. Sitten toisessa hankkeessa meillä oli tavoitteena saada restaurointialan osaajia Lappiin. Heistä on siis valtaisa pula. Ja meillä oli yhteistyöoppilaitoksia, joille sitten järjestettiin työpajoja Lapin alueella. Ja siinä oli meillä semmoinen erityinen osallistava menetelmä, eli asukkaat itse valitsivat ne kohteet, joita sitten opiskelijat tulivat kunnostamaan. Ja tällä hetkellä tämä hanke Porisavat porstuat ja pohjoiset kulttuurimaisemat tosiaan keskittyy tähän aineettomaan kulttuuriperintöön. Eli nyt kun meillä maaseutualueella on hyvin monenlaisia rakenteita, ne usein liittyvät jollain tavalla perinteisiin elinkeinoihin, ja kun niitä ei enää tunnisteta, niitä ei ymmärretä, että miten ne on toiminut ja miten ne liittyvät ne rakennukset siihen elinkeinoon, niin ne niin sanotusti menettävät merkityksensä. Ne on siellä vaan niin kuin rakennuksia, jotka on helppo purkaa, mutta kun ymmärtää, että miten se liittyy meidän kulttuuriperintöön, niihin liittyy usein myös paljon muistijälkiä ja tarinoita, niin ne nousevat omaan arvoonsa. Ja näissä hankkeissa me järjestettiin, tai ollaan tähän mennessä järjestetty yli 100 tilaisuutta, tapahtumaa ja talkoota ja osallistettu noin 2000 asukasta. No ihan tähän perusajatuksiin, että kun puhutaan luonnon monimuotoisuudesta, niin kulttuuriympäristöissä eli kylissä ne yleensä ovat tämmöisiä perinnebiotooppialueita, jotka ovat tosiaan Suomen uhanalaisimpia luontotyyppejä. Eli ennen kun harjoitettiin maataloutta, karjataloutta ja porotaloutta, niin se perustui luonnonniittyihin ja siihen, että eläimet laidunsivat. Ja sen myötä sinne syntyi erityinen kasvillisuus ja eliölajisto. Ja kun nykyään elinkeinojen tai yrittäjien määrä on vähentynyt ja lajisto on yksipuolistunut, sinne viljellään tiettyjä lajia sinne pellolle, se täytyy olla tehokasta. Ja tämmöisiä luonnonniittyjä ei enää samalla tavoin hyödynnetä, niin elintila, perinnebiotooppi kasveilla ja eliöillä on kaventunut merkittävästi. Ja ne ovat siis tällä hetkellä usein niitä, sanotaan, että no onpas tuokin alue nyt pensittynyt. No ne saattaa olla niitä vanhoja kukkaniittyjä, joissa voi olla vielä se siemenpankki siellä maaperässä,
mutta se vaatisi tietynlaista hoitoa, jotta ne lajit taas pääsisivät sieltä uudelleen kasvuun. Ja tällaisten alueiden hoito vaatii siis pitkäjänteisyyttä, maisemanhoito-osaamista ja ennen kaikkea se vaatisi, että meillä on maaporoja ja nurmitiloja, koska heillä on niitä koneita ja eläimiä. Eli tällä hetkellä on tosi haastavaa löytää. Jos Inariin esimerkiksi perustettiin helmikohde, niin Sodankylän alueelta piti tuoda eläimet, että saatiin laiduntajia. No, meillähän on ollut valtava määrä erilaisia maisemanhoitotalkoita, niin aina ne kohteet me ollaan valittu yhdessä asukkaiden kanssa. Me ollaan tehty kyläkävelyitä, pidetty kulttuuriympäristöpäiviä, työpajoja sillä tavalla, että me ollaan saatu se yhteisön näkemys ja mielipide, että minkälaisia kohteita he haluavat hoitaa. Ja niistä me ollaan valittu ne, joissa on sitä harjoitettu aiemmin sitä perinteistä elinkeinoa, jolla voidaan olettaa, että siellä maaperässä sitä siemenpankkia vielä on. Eli saadaan sitä luonnon ja maiseman monimuotoisuutta palautettua sillä hoidolla. Ja me ollaan aina varmistettu, että sitä hoitoa myös jatketaan. Ei niin, että me järjestetään kivat talkoot ja sen jälkeen se hiljalleen taas pensittyy. Eli semmoinen niin kuin vastuullisuus myös niiden toimenpiteiden suunnittelussa on minusta tosi tärkeää. Tosiaan ollaan valittu niitä maisemallisia avainkohtia, joilla on myös se asukasviihtyvyyden kannalta merkitystä. Ja ollaan ajateltu niin, että hyödyn saajana ensisijaisesti pitäisi olla aina nämä elinkeinonharjoittajat, eli maa- ja porotalousyrittäjät. Eli näiden kohteiden hoitoonhan on saatavilla tukea, niin ensisijaisesti ne, jotka saa siitä elinkeinon, ja toissijaisesti sitten tämmöiset yhdistykset ja muut harrastajat. Ja me ollaan aina hankehenkilöstönä tuotu se oma asiantuntijuus ja osaaminen sinne avuksi, miten tehdään lammasaitaa ja mitä kasveja pitää säästää ja miten raivataan. Ja aina ollaan osallistuttu omalla työpanoksella. Me ollaan revitty siellä risuja ja sahattu raivaussahalla. Eli mietitty se, että miten asukkaat näkevät sen meidän hankkeen tuoman työpanoksen sille kylälle. Tässä on muutamia talkoita, niin kuin näkyy, niin kun se paikka on suunniteltu yhdessä ja asukkaat näkevät sen itse tärkeiksi, niin jopa Suvannon talkoissa jouduttiin rajoittamaan, että tänne ei siis kerta kaikkiaan mahu, että se on jo työturvallisuusriski, että kun oli yli 20 talkoolaista pienellä alueella. Ja maisemanhoito on aina hyvin yhteisöllistä työvoimavaltaista ja siellä tarvitaan myös sitten niitä maisemanhoidon osaajia. No sitten tähän rakennettuun kulttuuriympäristöön, mitä äsken korostettiinkin, niin meillähän on Lapin kylissä säästynyt 1800-luvun, 1900 alkupuolen rakennuksia ja niiden arvo tänä päivänä kyllä tunnistetaan, mutta usein unohtuu, että myös jälleenrakennusajan rakennukset ovat hyvin arvokkaita. Eli se rakennusosaaminen, mitä niistä tulee esille, niin ensinnäkin ne on vuosisatojen aikana kehittynyt se rakennusosaamisen kättentaito, mikä niistä rakennuksista näkyy. Siellä on käytetty perinteisiä paikallisia raaka-aineita ja ainoastaan se raaka-aineiden tuottaminen on oma prosessinsa. Että lähdet ensin kaatamaan ne pärepuut tiettyyn kuun aikaan keväällä, niiden kuivattaminen, päreiksi tekeminen, eli silloin kun hyödynnettäisiin paikallisia materiaaleja ja sitä meidän omaa osaamista, niin se toisi tänne todella paljon työtä ja toimeentuloa. Nykypäivänä paljon helpommin ostetaan joku laminaatti, jonka päälle on liimattu muovilla niin lattialankun näköinen kuvio ja ajatellaan, että no nyt se on siinä, että onpa mukavan näköinen. Ja se selkeästi minusta kertoo siitä, että ihmiset kuitenkin kaipaa vielä sitä vanhaa. Ne osaavat arvostaa, että se paksu leviä lattialankku, niin se on hieno ja arvokas juttu. Ja yleensä nämä rakennukset, mitkä on säilyneet siellä kyläkuvassa, niin ne on tehty huolellisesti. Ja kun ne on käsityöllä tehty, niin ne pystytään myös käsityönä korjaamaan. Ja tämmöiset eri-ikäisten rakennusten kunnioittaminen, niin se tuo siihen asuinympäristöön kerrostuneisuutta ja lisää sitä kautta viihtyvyyttä.
Niihin liittyy myös tosi paljon sitä aineetonta kulttuuriperintöä, sitä tarinoita ja merkitystä. Että sillä tavalla, jos ajatellaan tämmöistä metsäluontoa, niin tämmöiset rakennettu kulttuuriympäristö ja sen rakenteet, rakennelmat, on ne sitten kiviaitoja, tollia, niin kaikkiin voi liittyä jotain. Se voi olla joku lapsuuden leikkipaikka tai siihen voi liittyä joku kylän kannalta merkittävän henkilön joku tarina, kuinka se on sen kiviaidan päällä istunut ja mitä sitten on tapahtunut. Ja tosiaan tämä rakentaminen perinteisin menetelmin, niin se on monivaiheista ja palkitsevaa. Se on hyvin työvoimavaltaista, mutta toisaalta tämmöinen yhdessä tekeminen lisää sitä sosiaalista kanssakäymistä. Ja se, että meillä säilyy se perinnetieto ja taito, niin se on myös huoltovarmuuskysymys. Että me ei olla täysin riippuvaisia muualta tuotavista laminaateista ja muista rakennusmateriaaleista. Ja tosiaan niin siinä toisessa hankkeessa Avoimet miljööt ja komeat kuistit järjestettiin restaurointialan opiskelijoille näitä työpajoja. Niin tosiaan kohteet valittiin yhdessä kyläläisten kanssa ja ajateltiin sitä tai keskusteltiin kyläläisten kanssa siitä, että onko niillä rakennuksilla merkitystä niille asukkaille. Ja lisäksi me hyödynnettiin laajaa yhteistyöverkostoa, eli esimerkiksi maakuntamuseoillahan on ammattilaisia ja osaajia ja mietittiin kokonaan se prosessi alusta loppuun. Me tutkittiin sitä tietoa etukäteen, sitä kulttuurihistoriaa ja tarinoita, mitkä niihin liittyy, ja tuotiin etukäteen tutustuttavaksi opiskelijoille se. Sitoutettiin työpajoihin paikalliset jo siinä suunnitteluvaiheessa. Se oli lähes välttämätöntä, koska jotkin kohteet sijaitsivat tiettömän tien päässä, niin jotta me saatiin kaikki materiaalit sinne, niin me tarvittiin sitä paikallisten asukkaiden osaamista. Me hankittiin materiaalit mahdollisimman läheltä. Tuossa on kuva Saarivaarasta, se on tuolla Tanhuassa, vanha historiallinen poroaita, niin nämä päreet on hankittu sitten Pelkosenniemen Suvannon kylästä. Majoitukset ja ruokailut hankittiin opiskelijoilta läheltä, ja sitten iltaohjelma oli aina liittyi ihan siihen kylämiljööseen. Ei lähdetty heitä viemään vaikka johonkin tunturikeskukseen, vaan haluttiin näyttää, että täälläkin löytyy paljon nähtävää ja koettavaa. Ja näissäkin työpajoissa korostui se, että me työntekijöinä oltiin mukana tekemässä koko ajan. Toki meillä oli niitä järjestelytehtäviä ja ruoanhakua vaikka tuonne kohteelle, mutta pyrittiin olemaan myös aktiivisesti mukana ja huolehdittiin jälkitöistä. Minusta se on olennaista, että kun harva-asutulla alueella jotain tehdään, niin sieltä on helppo vaan projektipäällikön lähteä pois ja unohtaa se sinne. Mutta täytyy huolehtia, että ensinnäkin kaikki materiaalit on sieltä, paikka on siivottu, se on raportoitu, raportit on toimitettu kaikille niille sidosryhmille, jotka voivat jatkossa sitten hyödyntää niitä. Käydään paikallisten asukkaiden kanssa läpi, että miten tämä meni ja miten tätä yhteistyötä voi jatkaa. Tässä on muutama kuva tuolta Saarivaarasta. Avoimet ovet ollaan aina järjestetty ja myös paikalliset on voineet osallistua näihin työpajoihin. Ja siellä on vanhojen sukujen edustajia sitten tutustumassa ja kyllä siellä tarinaa riitti. No, Avoimet miljööt ja aidot elämykset -hankkeessa me kehitettiin näitä kyliä matkailun toimintaympäristöiksi ja valittiin tosiaan ne pilottikylät, koska resurssit olivat aika vähäiset kuitenkin, kun ajatellaan, että Lapin maakunta on niin laaja. Ja me valittiin nämä pilottikylät avoimella menettelyllä ja meillä oli selkeät kriteerit, että mitä kyliltä edellytetään, jotta voivat olla mukana hankkeessa. Ja tämän myötä niin me saatiin nämä yhteisöt sitoutettua siihen kehittämiseen. Me tiedettiin, että siellä kylässä on varmasti ne resurssit sille kehittämistyölle. Ja pystyttiin kehittämään siellä, missä ne parhaat edellytykset olivat. Ei niin, että minä haluaisin projektipäällikkönä kehittää juuri jotakin tiettyä kylää, vaikka sen vuoksi, että minun sukuni siellä asuu, vaan siellä kehitetään, missä siihen edellytykset parhaat ovat. Me tehtiin jokaisen pilottikylän kanssa yhdessä se toimenpidesuunnitelma ja suunniteltiin ne toimenpiteet
Eli tarjotaan sitä tukea, mitä ne kylät tarvitsee. Ei oleteta, ei pusketa, vaan ohjataan siihen suuntaan, mikä, jos me ajatellaan, että NEP on meillä se teema, niin nostetaan sieltä niitä asioita, mitkä liittyvät siihen teemaan, mutta ei niin kuin tyrkytetä sitä suuntaa heille. Ja tosiaan niin me huomioitiin ne kylien resurssit, ei lähdetty rakentamaan mitään uutta matkailua varten, vaan nostettiin vaan sitä jo olemassa olevaa. No sitten vielä 2 diaa tähän teemaan, niin nämä hankkeiden sosiaalinen kestävyys. Minusta on hyvin tärkeää miettiä aina ihan konkretian tasolla, että miten se hankkeiden hyöty ohjautuu aidosti sinne kohderyhmään ja sinne hyödyn saajiin. Me kovin helposti jumitutaan itse tänne läppäreiden taakse ja pyöritellään täällä monenlaista ja tehdään hienoja esityksiä. Mutta se ei välttämättä millään lailla vielä näyttäydy sille hankkeen aidolle ja oikealle kohderyhmälle, mikä on kerrottu, että joo, tätä varten me tätä teemaa ja näitä henkilöitä varten me tätä toteutetaan, mutta sitten helposti siitä irtaannutaan. Minusta meidän pitäisi pystyä asettumaan sen kohderyhmän asemaan ja miettiä sitten, että hetkinen, että mitähän tämä nyt näyttäytyykään heille. Sitten ne kulttuurilliset erityispiirteet, niin niiden tunnistaminen voi olla haastavaa, jos ei ole esimerkiksi tietyllä kylällä tai alueella toiminut ennen, ja siihen pitäisi kiinnittää kyllä enemmän huomiota. Samoin tiedostaa, että mitkä on ne aidot kehittämiskohteet. Jos sitä kulttuuria ja sitä toimintaa ei tunneta tarpeeksi hyvin, niin ei me osata silloin keskittää niitä meidän toimenpiteitäkään niihin aitoihin kehittämiskohteisiin. Ja toki tietynlainen ryhmä ohjautuu näihin kehittämistehtäviin. Ja mä oon miettinyt sitä, että yksipuolistuuko meillä silloin näkökulmat. Se, että mitä me ehkä voitaisiin hankkeessa vielä parantaa, niin tiedottamisessa täytyisi huomioida aidosti se kohderyhmä ja tiedon saavutettavuus. Olen nyt tässä kuulostellut, kun esimerkiksi hyvinvointialue on kiertänyt ja eräs asiantuntija siellä sanoi, että kyllä 70-vuotiaat osaavat käyttää somea, kun minun tuttukin osaa ja se on 70. Ja meidän ei pitäisi erehtyä ajattelemaan vain siitä omasta näkökulmasta. Jos asiasta ei löydy tutkittua tietoa, niin pitäisi edes pyrkiä laajentamaan sitä omaa näkökulmaa. Ei ole totta, että kaikki 70-vuotiaat esimerkiksi osaisivat käyttää somea tai WhatsAppia. Se ei pidä paikkaansa, se ennen kuin se todeksi todetaan. Ja sitten semmoinen korostus, että maaseudulla asuminen on aina perustunut toisen auttamiseen, jakamistalouteen ja ympäristön tuntemukseen. Se on ollut elinehto, että siellä ympäristö voi hyvin, eläimet voi hyvin. Niin me ei voi hankemaailmassa erehtyä siihen, että me viedään erilaisia tämmöisiä termejä. Esimerkiksi jakamistalous minusta kuulosti siltä, että sehän on jo meillä ollut aina sitä jakamistaloutta. Ja ajatellaan, että ihmiset siellä kovin siitä innostuisi, jos ne kokevat, että niinhän me ollaan aina tehty. Ja hanke ei pitäisi ikinä olla itseisarvo, vaan se mitä siinä tehdään, mitkä on se välilliset ja välittömät vaikutukset. Ja tässä minun käyttämä motto on, että enemmän tekoja ja vähemmän puhetta. Kiitos. Kiitoksia Annika näillä sanoilla eteenpäin. Enemmän tekoja ja vähemmän puhetta. Mutta kiitos tästä maaseudun näkökulmasta nyt tähän neppiin. Paljon hyviä pointteja. Ja sitten siirrytään seuraavaksi kaupunkiympäristöön. Ja meillä on mukana täällä Pirkko Sivonen Rovaniemen kaupungilta. Ja Pirkko avaa sitten sitä, että no miltä tämä New Urban Bauhaus näyttäytyy Rovaniemen kaupungin näkökulmasta. Ole hyvä, Pirkko. Kiitos, Julius. Mä kerron nyt vähän eri näkökulmasta. Mulla ei ole aivan noin konkreettisia esimerkkejä kuin Annikalla, mutta mä valotan vähän, että miten me ollaan niin kuin Rovaniemen kaupungilla nyt lähdetty tätä neppiä pohtimaan.
Ja mihin me tässä haluttaisiin päästä, mun mielestä tuo oli hyvä tuo vähemmän puhetta ja enemmän tekoja. Tällä hetkellä me ollaan siellä puhetasolla, mutta toivotaan, että päästä sinne tekoihin muun muassa tämän Picobello-hankkeen avustuksella. Eli meillä tosiaan tuo kiinnostus tuohon New European Bauhausiin on tullut tosi monelta eri alalta kaupungin sisällä. Erityisesti kulttuuri, liikunta, nuoriso on nostanut sitä, mutta myös sitten kaupunkisuunnittelu. Ja yksi iso lähtökohta meidän halulle hyödyntää tätä New European Bauhausia on, että meillä on käynnissä yleiskaavatyö. Eli me ollaan tekemässä strategista yleiskaavaa, joka ulottuu vuoteen 2050 ja ohjaa maankäyttöä ja kaavoitusta. Ja tässä yhteydessä on muun muassa tehty selvitys meidän asuinalueiden eriytymisestä. Ja me ollaan tunnistettu, että meillä Rovaniemellä on tiettyjä asuinalueita, jotka on selkeästi heikommassa sosioekonomisessa asemassa. Sinne selkeästi kasaantuu tämmöisiä sosiaalisia ongelmia, ei toki tällä hetkellä sellaisessa mittakaavassa, missä esimerkiksi muissa kaupungeissa saattaa olla. Ja yksi on myös tämä asuntojen heikko hintakehitys, mikä myös vaikuttaa siihen, että mitkä mahdollisuudet niiden peruskorjausta on esimerkiksi rahoittaa. Ja sen lisäksi, että me ollaan tehty tämä selvitys, niin meillä on käynnissä itse asiassa EAKR-hanke liittyen ilmastonmuutokseen sopeutumiseen. Ja tämän hankkeen tavoitteena on sisällyttää tähän yleiskaavaan ilmastonmuutokseen sopeutuminen. Tämä on meille ihan uutta, ja esimerkiksi vaikka joku tulvasuojelu on sellainen, minkä merkitys korostuu tulevaisuudessa hyvin paljon. Ja lisäksi, kun mennään nyt yleiskaavatasosta vähän tarkemmalle tasolle, niin meillähän on tullut tosi paljon asukkailta toiveita esimerkiksi kaupunkikeskustan kehittämiseen. Meille on tullut noilta eri asuinalueilta toiveita siihen asuinalueen kehittämiseen. Halutaan muun muassa lisää viheralueita ja kulttuuritiloja kaupunkilaisten käyttöön. Ja miten me nyt ollaan tätä lähdetty purkamaan, niin meillä olisi nyt tällä hetkellä tavoitteena kirkastaa se, että mihin tarkalleen me halutaan keskittyä ja mihin meidän kannattaa keskittyä. Ja sitten lähteä hakemaan sitä rahoitusta ja rakentamaan sitä rahoituspolkua. Ja tämä työ meillä on vielä kesken. Ja me itse asiassa ollaan haettu jo New European Bauhaus-rahoitusta tuossa parisen vuotta sitten. Me haettiin tämmöistä horisontirahaa, siellä oli semmoista pientä pilottirahaa, tämmöistä co-creation New European Bauhaus-rahoitusta, jota me haettiin tuohon Korkalovaaran kehittämiseen, ja rahoitusta me ei saatu, mutta se hakemustyö oli tosi opettavainen, kun meidän piti tarkkaan miettiä, että miten ne NEBin näkökulmat siihen istuu, ja myös sitten toki ne rahoituksen ehdot. Ja tuossa muutama kuukausi sitten meillä oli kaupungin sisäinen tämmöinen poikkialainen keskustelutilaisuus, koska tosiaan tämä NEB kiinnostaa niin monessa paikassa, että me haluttiin tuoda ihmiset yhteen, että me ollaan kaikki samalla viivalla ja tuodaan yhteen ne ideat. Ja me lähdettiin nyt tässä vaiheessa keräämään laajasti näitä kehittämistarpeita ja ideoita. Ja nyt tässä kevään aikana meidän on tarkoitus lähteä sitten näistä karsimaan ja kirkastamaan se, että mihin meidän kannattaa keskittyä. Mutta yksi ehkä keskeisin oivallus, mikä meillä on ollut tässä New European Bauhausissa, kun mietitään rakennettua ympäristöä, on se, että se ympäristön viihtyisyyden rakentaminen ei ole pelkästään fyysisiä muutoksia, vaan se liittyy hyvin paljon siihen, että miten sitä tilaa käytetään ja mitä siellä tapahtuu. Ja esimerkiksi jos mietitään ihmisten turvallisuuden tunnetta, niin sehän perustuu hyvin paljon siihen sosiaaliseen toimintaan siellä tilassa, ei niinkään ehkä johonkin valvontakameroihin tai tämmöisiin. Ja yksi toinen esimerkki on, että meillä on tällä hetkellä käynnissä Alvar Aallon suunnitteleman kaupungintalon remontointi, ja siinä me ollaan lähdetty hakemaan kustannustehokkuutta, ja se tarkoittaa sitä, että siellä on enemmän toimijoita siellä rakennuksessa kuin ennen. Ja tämä vaatii sitä, että meidän pitää lähteä kokonaan miettimään uusiksi se tapa, millä me tehdään töitä ja miten me niitä tiloja käytetään.
Se on ihan tämmöistä myös niin kuin taloudellista kestävyyttä. Ja oikeastaan myös tässä niin kuin kaupunkikeskustassa, jos me mietitään niin kuin New European Bauhausia, niin se on niin kuin iso kysymys, että miten me kehitetään sitä niin, että se on niin kuin esteettisesti viihtyisä, se kannustaa siihen kestävään elämäntapaan ja niin kuin on kestävä ja mahdollisesti hillitsee niitä ilmastonmuutoksen näitä ei-toivottuja vaikutuksia. Mutta myös sit se, että miten ne ihmiset siellä tilassa kokee sitä yhteisöllisyyttä ja yhteenkuuluvuuden tunnetta, jolla me vähennetään myös niitä sosiaalisia ongelmia. Ja yksi iso haaste, mitä me ollaan tässä pohdittu, on omistajuus. Eli kaupunki ei voi yksin ratkaista kaikkia asioita. Meillä on tietenkin taloudelliset realiteetit, paljon meidän toimintaan liittyviä asioita, mutta myös yksi asia on se, että vaikkapa kaupunkikeskustassa kaupunki ei loppujen lopuksi omista ihan hirveästi niitä alueita. Eli niitä on paljon yksityisessä omistuksessa. Eli meidän pitäisi saada myös ne yksityiset omistajat mukaan siihen työhön. Ja esimerkiksi juuri tämmöinen rakennusten remontointi, eli meidän pitäisi saada ne yksityiset omistajat tekemään niitä energiatehokkuusremontteja, ja siinä kaupungilla on rajalliset mahdollisuudet vaikuttaa. Toki varmasti jotain pystytään tekemään, mutta myös se kaupunkitilan käyttö ja muu, että miten me saavutetaan semmoinen, että myös ne asukkaat ottaa semmoista tietynlaista omistajuutta siitä asuinympäristössä kehittämisestä ja mitä siellä tapahtuu. Ja tässä se iso kysymys on, että miten meidän pitää kaupunkina muuttaa meidän tapaa toimia, että me mahdollistetaan tämmöinen asukkaista lähtevä aito kehittäminen. Että meillä on monesti se haaste, että joko me kehitetään jotain, yleensä meidän kehittämissyklit on aika lyhyitä, vaikka talousarviovuoden aikana, niin me ei pystytä tekemään hirveän isoa osallistamisprosessia. Ja se, että mikä on sitten se aito osallistaminen, esimerkiksi osallistavassa budjetoinnissa, mikä meillä on käytössä, niin me valitettavan usein kaupunki joutuu vähän ampumaan niitä alas, niitä ideoita, että tämä ei voi toteuttaa, koska sitten on niitä tiettyjä realiteetteja, jotka sen estää. Mutta miten me saataisiin se jotenkin käännettyä niin, että mahdollisesti ne kaupunkilaiset olisivat tietoisia näistä realiteeteista, että niille ei tulisi aina sitä kokemusta, että kaupunki aina kaiken tyrmää. Tai sitten myös se, että nämä kaikki realiteetit ja rajoitukset, nehän myös luo sitä mahdollisuutta siihen erilaiseen innovointiin. Ja sitten kun me ollaan mietitty näitä NEBin näitä 3 periaatetta, eli tämä esteettisyys ja kestävyys on jotenkin helppoja ymmärtää, mutta sitten jos me pistetään ne kaikki 3 asiaa yhteen, että siihen pitää saada myös se osallisuus, niin miten se saavutetaan tosiaan semmoisella aidolla tavalla, että me ei liikaa raamiteta sitä ennen kuin me viedään se niille asukkaille. Tai sitten jos me mennään se osallisuus edellä, niin miten se kestävyys ja esteettisyys tulee mukaan. Ja tämä oikeastaan liittyy tähän aikaisempaankin pohdintaan siitä, että mikä on oikeasti sitä New European Bauhausia. Ja tämä on asia, jota meidän pitää paljonkin miettiä. Sitten yksi haaste, mitä me ollaan mietitty, on tämä New European Bauhaus-rahoitus. Sitähän on saatavilla, mutta se on hyvin paljon tämmöistä suunnittelua, pilotointia. Mutta sitten kun me halutaan pysyviä ratkaisuja ja mahdollisia pysyviä investointeja, niin se vaatii sitten sitä meidän omaa investointia, ja se vaatii meiltä hyvinkin pitkän aikavälin päätöksiä ja semmoista pitkäjänteisyyttä tässä rahoituksen käytössä, koska vaarana on myös se, että jos me lähdetään asukkaiden kanssa tekemään ja suunnittelemaan ja sitten me ei toteutetakaan sitä, niin me luodaan tämmöisiä tarpeettomia odotuksia ja pettymyksiä. Tämä on haaste, mitä me ollaan pohdittu.
Ja mähän puhun nyt hyvin paljon niin kuin kunnan näkökulmasta. Toki tähän liittyy paljon myös mahdollisuuksia vaikka niin kuin yrityksille, miten ne vois innovoida ja miten he ehkä vois niin kuin juurikin ratkaista niitä meidän kaupunkiympäristön haasteita. Esimerkiksi yksi liittyy vaikkapa viheralueisiin. Meillä asukkaat toivoo hyvin paljon niin kuin lisää niin kuin vihreyttä ja lisää puita kaupungin keskustaan, mutta samalla meidän pitää, siis haasteena on se, että koska maa routii, niin se pitää mahdollisimman kuivana se kaupunkialue. Ja sitten jos se on kuiva, niin sitten siellä ei niin kuin mikään vihreä elä. Eli tämä olisi ainakin yksi niin kuin mielenkiintoinen keissi, jonka yrityksen kanssa kehittää, että mikä se olisi se ratkaisu, että saataisiin ne molemmat tässä. Ja sitten yksi on myös tämmöinen, niin kuin, tosiaan meillä on tällä hetkellä käynnissä Alvar Aalto-juhlavuosi, ja Alvar Aallolla oli ajatus arkkitehtuurista tämmöisenä hyvinvoinnin instrumenttina. Ja tätäkin me ollaan pohdittu, että miten kaupunkiympäristö voisi toimia eräänlaisena hyvinvoinnin instrumenttina ja kannustaa semmoiseen niin kuin kannustaa ja mahdollistaa semmoisen niin kuin terveellisen elämän. Mutta tässä on niin kuin muutamia pohdintoja, mitä me ollaan käyty. Mua kiinnostaa hyvin paljon kuulla, mitä muualla on pohdittu ja onko teillä vastauksia meidän kysymyksiin, mutta me ollaan kyllä Rovaniemellä tosi innoissaan tästä niin kuin NEP-aloitteesta ja toivotaan, että saadaan tästä Picobello-hankkeesta sitten mahdollisesti vetoapua ja ymmärsin, että me kuullaan siitä kiihyttämöideasta, niin siinä me ollaan kyllä korvat höröllä, että miten me tosiaan päästään siitä puheesta niihin aitoihin tekoihin. Mutta kiitoksia. Kiitoksia Pirkko Rovaniemen kaupungin näkökulmasta ja hyvin avattu sitä, että se täytyy itsellekin kirkastaa, että mitä kaikkia mahdollisuuksia se NEP tuo tullessaan ja mitä se juuri meille tarkoittaa. Hyvä. Siirrytään ohjelmassa eteenpäin. Mennään potentiaalisiin rahoituspolkuihin, eli seuraavaksi ajatuksena on jälleen synnyttää ajatuksia siitä, että no, mitä se rahoitus nyt sitten tarkoittaa, kun puhutaan tämän niin sanotun NEPin edistämisestä. Ja Kristiinan kanssa sukellamme sitten tähän teemaan, mutta annankin ensimmäiseksi niin puheenvuoron Kristiinalle. Mä voin täältä naputella slideja sitten eteenpäin. Kiitoksia Julius. Annapas nyt pikkusen aikaraamia. Mun pitää hillitä itseäni puhumisessa nimittäin. Eli se oli 10 minuuttia. Joo, 10 minuuttia. Okei. Mä itse asiassa innostuin tosi paljon tuosta, mitä Pirkko puhui. Kiitos Pirkko. Olette ihan niin sanotusti asian ytimessä ja voisiko sanoa tämmöisessä niin kuin klassisessa NEP-ajattelussa ja siitä, mistä se on oikeastaan lähtenyt liikkeellekin kaikkinaisuudessaan. Ja toki muistuttaisin sitä, että näitähän asioita jumpattiin silloin 3 vuotta sitten kaupungin kanssa. Ja oikeastaan palataan myös siihen asiaan, että jotta voidaan sitä systemaattista niin kuin hyötyä nähdä sitä kaikesta julkisesta rahoituksesta, niin se vaatii tiettyjä askelmerkkejä, minkä taas palataan ja minkä linkittyy tämä kiihdyttämökin. Että kun tämähän on totta, niin kuin tässä nyt lukee, että tämä NEP ei ole itsessään mikään rahoitusinstrumentti, vaan se on strateginen aloite, jolla ohjataan rahoitusinstrumenttien käyttöä. Ja hyppääpä seuraavaan sitten. Ja vähän kun puhutaan sitten, tämä NEP on niin kuin, silloin kun puhutaan tämän tyyppisestä instrumentista kuin NEP on, niin, ja siitä, että se on nimenomaan ohjaava aloite sille, miten muita rahoja käytetään tai miten komission rahoja käytetään eri rahoitusohjelmista. Niin silloin me mennään tähän synergisen rahoituksen konseptiin. Täydentävä rahoitus, asialla on monta nimeä, mutta niin lähtökohtana on kuitenkin se, että otetaan tämmöinen strateginen lähestyminen siihen kokonaisuuteen. Esimerkiksi ajatellaan nyt tämä kaupungin kokonaissuunnittelu, mitä te teette. Ja kyllä, kaikkea ei pysty rahoittamaan erinäköisillä julkisilla rahoituksilla, plus sitten se, että missään ei ole sellaista aparaattia, mistä voisi rahoittaa kaiken kerralla. Vaan tämä NEPhän on käytännössä, kun NEP-toimenpiteitä lähdetään viemään eteenpäin,
niin sehän on vähän niin kuin bit and pieces. Kerätään rahaa sieltä ja kerätään rahaa tuolta. Siihen yhdistyy yksityinen raha, siihen yhdistyy julkinen raha, siihen yhdistyy eri panostukset. Ja tavallaan niin kuin tämä NEP-ajattelumalli kokonaisuudessaan osallisuus, kestävyys, esteettisyys, niin on niitä instrumentteja, millä tuodaan eri tahot. Ja taispa vilahtaa tuossa chatissa ihan loppupuolella jonkun kommentin, en ruvennut lukemaan, mutta vaan vilahti tästä rakennusliikkeiden mukaan saamisesta. Aivan todella tärkeä asia ja näkökulma ja siinä ajattelussa. Ja tosiaan tämä ensimmäinen kohta tässä. Eli nämä strategiat, ohjelmat ja rahoitusvälineet, voisiko sanoa, laitetaan ne niin kuin siihen samaan pöytään ja tehdään niistä semmoinen buffettikokonaisuus, millä pystytään rakentamaan ja luomaan sitä isoa yhteistä kokonaisuutta. Ja nimenomaan katsotaan sitten, miten niitä palasia yhdistellään. Et se on vähän niin kuin palapelinä, jos nähtäisiin tämä NEP-asia. Ja sitten ne tietyt palat koostuu tietystä kokonaisuuksista. Ja lähtökohtaisesti ideana tosiaan on se toiminnan rahoittaminen 2 tai useammasta rahoitusohjelmasta. Mutta nyt pitää muistaa sitten se, että se ei tarkoita automaattisesti sitä, että me puhuttaisiin jostakin EAKR:stä ja Horisontti Euroopasta, vaan se tarkoittaa myös sitä, että kuinka me systemaattisesti rakennetaan niitä yhteyksiä EAKR:n eri toimintalinjojenkin kanssa, ESR, JTF-tyyppinen ESR, maaseuturahaston toiminta, Leaderit, Business Finland ja niin edelleen. Että ne pitää tavallaan, voisiko sanoa, että se tietty koppa pitää tyhjentää kunnolla ennen kuin lähtee hakemaan, sanotaan ennen kuin lähtee merta edemmäs kalaan. Ja mietitään nimenomaan se, että sitten kun lähdetään sinne seuraaville askeleille ja lähdetään hyödyntämään näitä kansainvälisiä rahoituksia, niin mitenkä nekin myös sitten on systemaattisesti tukemassa työtä, mitä jo tehdään. Seuraava. No sitten mitenkä nämä maakuntaohjelmat ja älykkäät erikoistumiset toimii sitten perustana? Niin mä muistuttaisin kaikessa ajattelussa nyt sitä, että koko Euroopan unioni perustuu alueisiin. Euroopan unioni on alueiden unioni, näin on myös yksi tämmöinen iso slogani, huolimatta nyt siitä, mitä puhutaan tulevan ohjelmakauden rahoituksen ohjauksesta. Ja tämähän on ihan niin kuin loogisesti totta, koska kaikki toiminta, mitä tehdään käytännössä alueilla. Alueiden pitää pyöriä ja alueiden pitää toimia omina aparaatteinaan osana sitä isoa viitekehystä, jotta se asia toimii. Ja nämä alueelliset prioriteetit ohjaa sitä, esimerkiksi ajatellaan koheesiorahastojen käyttöä. Alueelliset prioriteetit ohjaa sitä, miten niitä käytetään. Tehdään maakuntaohjelmaa, tehdään älykästä erikoistumista ja niin edelleen. Siellä ohjataan TKI-vahvuuksia kehittämiseen, tukemaan liiketoiminnan tarpeita. Siellä ohjataan investointivalmiuksien kehittämistä, elinkeinojen kasvua ja niin edelleen. Ja luonnollisesti tämä kaikki niin kuin läpileikkaavana täällä lukee se siirtyminen siihen hiilineutraaliuteen ja sen tukemiseen. Kaikki toimet, mitä tehdään, niin tehdään sillä periaatteella, jotta ne toimet edistää ja vahvistaa. Ja niitä tehdään siten, että niillä ei tuoteta niin sanotusti sitä harmia, jos käytetään suoraa tulkkausta sitä englanninkielisestä termistä. Mutta sitten nämä koheesiorahastot. Mä käytän termiä koheesiorahastot siksi, koska sen alle kuuluu niin EAKR, ESR, JTF kuin maaseuturahastot ja tämmöiset muut rahastot, joita me ei välttämättä tunnista, koska ne on meillä kansallisesti eri ministeriöiden alla. Ja me ollaan kansallisesti tehty päätös, että meillä on rakenne- ja aluekehittämisrahastot, eli EAKR, ESR ja JTF. Mutta tähän isoon pakettiin komission näkökulmasta kuuluu myös sitten tämä maaseuturaha, kalatalousrahastot ja niin edelleen. Ja sen takia mä käytän tätä koheesiorahasto-termiä, koska näille muillekin rahastoille on asetettu ihan vastaavia tavoitteita kuin mitä me tavallaan tässä Interreg Euroopassa on kohteena enempi tämä EAKR-kuvio. Mutta nämä koheesiorahastot nähdään siltana. Ne on siltana sille, että niillä luodaan niitä alueellisia, kehitetään niitä alueellisia innovaatioekosysteemejä. Ja nämä alueelliset innovaatioekosysteemit on myös pohjana ja perustana sille, miten rakennetaan tämän NEPin periaatteita ja miten sinne sovelletaan niitä asioita, koska ilman näitä ekosysteemiä ei mikään NEP-periaate mene eteenpäin kuitenkaan, koska me tarvitaan ne toimijat siellä. Kukaan ei pysty yksin toimimaan ja viemään niitä asioita ja vahvistamaan niitä. Ja taas sitten komission toimesta tähän koheesiorahaston niin kuin siltana toimimiseen on integroitu ja linkitetty yhteensä 11 erilaista suoraa tai erillisrahoitteista ohjelmaa. Ja niissä kaikissa ohjelmissa on tavalla tai toisella linkattu tämä linkitys.
jos niitä lukee. Jos on käynyt lukemassa Horisontti Euroopan strategian 2025-2027, niin siellä on, se alkaa ja se päättyy synergiarahoitukseen, ja siellä keskellä puhutaan aika paljon myös New European Bauhausista, ja siitä, mitenkä näillä periaatteilla edistetään myös sitten sitä linkittymistä nimenomaan niihin alueellisiin kehittämistarpeisiin. Koska jokaisella toimijalla tekee se rahoitusta mistä tahansa, hakee rahoitusta mistä tahansa, niin on aina jossakin se kotiosoite ja kotipesä, mistä voidaan tunnistaa, mihinkä se fyysisesti ankkuroituu. Ja sitten taas nämä linkitetään myös muihinkin aloitteisiin. Että ei tämä on, niin kuin, tämähän on, tämä Euroopan komissiohan on tämmöinen aloitteiden suuri hautomo, että sieltä löytyy tämä on Build for People, Renovation Way, Circular Cities ja niin edelleen. Eli niitä löytyy vaikka minkä nimittää. Mutta näissä kaikessa on kuitenkin just se yhteinen nimittäjä se, että kuinka lähdetään ja kuinka edistetään sitä tietyllä tapaa niiden rakennettujen ympäristön toimia. Seuraava. No, tässä kaikessa on tästä maksimaalisesta hyödyntämisestä kysymys. Ja me oikeastaan palataan asiaan. Tämä on teille joku, jonka kanssa on aikaisemmin ollut puhetta, niin tässä ei ole nyt mitään uutta, mitä tässä nyt lukee nämä muistutukset, vaan tämä on oikeastaan se, että nyt pitää taas niin kuin muistuttamisen jälkeen sitä, että meidän pitää ajatella asioita isoina kokonaisuuksina. Meidän pitää päästä pois siitä, että me ajatellaan yksittäisiä hankkeita, että me lähdetään tekemään nyt tämä hanke miettimättä sitä, minkä kokonaisuuteen se hanke linkittyy. Vaan tässä NEP-ajattelussa tuodaan nimenomaan sitä, että se, että kuinka luodaan se iso asia, mitä tavoitellaan. Just mun mielestä Pirkko kuvaili todella hienosti sen, mitä Rovaniemen kaupungissa ollaan nyt ajattelemassa. Että siellä on se iso yleiskaava-ajatus, sinne linkittyy paljon muutakin kuin NEP-asioita. Se on se iso viitekehys. Ja sitten siellä isossa viitekehyksessä haetaan niitä kuvioita, mitkä tavallaan on tämän NEP-periaatteen mukaisia, ja joissa voitaisiin hyödyntää ja käyttää näitä NEP-periaatteita hyväksi niin, että se vahvistaisi sen yleiskaavan suunnittelua, toimeenpanoa tulevina vuosina. Tänä päivänä ja tulevina vuosina. Ja sillä saadaan se pitkäjänteinen vaikutus, ja sillä pystytään omalta osaltaan vaikuttamaan siihen rakennetun ympäristön hiilineutraaliustavoitteiden saavuttamiseen. Mutta se on hyvä miettiä, mitä ne myös on sitten, että mitä ne on esimerkiksi Rovaniemen kaupungilla ja erityisesti. Esimerkiksi tämä Alvar Aalto-keissi oli vielä, niin kuin voisiko sanoa, keissien keissi, ja sitten mitenkä se Pirkko sanokaan sen Alvar Aallon lähtöidea on ollut, miten arkkitehtuuri tukee sitä nähdään hyvinvoinnin instrumenttina. Ja oikeastaan voisiko sanoa, että tämmöinen niin kuin yksi klassisia nostoja siitä, mitä on tämä ajatusmalli. Ja jos ajatellaan tätä kyseistä kohdetta tässä näin, niin sehän itsessäänhän siellä on lähtökohta. Kaikki nämä, että mitenkä on kulttuuriperintö tietyllä tapaa, mutta myös sitten se, että mitenkä sitä on tämmöinen, voisiko sanoa, tämmöinen renovation waven mukainen myös tavoitetaso siinä, että mitenkä sen kunnostetaan niin, että siellä täyttyy tietyt periaatteet ja siellä saadaan myös sitten se monikäyttöisyys ja niin edelleen eteenpäin. Mutta sitten kun mennään tähän maksimointiin, niin tässä on yksi sellainen asia, mitä me ei voida kuitenkaan unohtaa, on sitten se, että meidän pitää niin kuin nähdä se, että miten me katsotaan se iso kuva. Ja sitten ennen kaikkea vielä se, että ei lähdetä miettimään sitä, että nyt meidän pitää löytää vaan nyt näitä kansainvälisiä rahoituksia, vaan se, että me maksimoidaan se, mitä meillä on tällä hetkellä käytössä. Mutta tulevaisuutta ajatellen meidän pitää avata silmät sinne laajempiin kokonaisuuksiin. Ja mennään siihen seuraavaan kalvoon vielä tässä nyt sitten se, mikä mulla oli. Joo, täältä, joo. Ja tässä vaiheistuksessa on huomioitava se, että tunnistetaan ne oleelliset rakennetun ympäristön kehittämisen tarpeet. Ja mä muistuttaisin tässä nyt sitä, että mikä on nämä rajaukset, kun itselle tehdään, että mikä on neppiä ja mikä ei ole niin sanotusti neppiä, ja mikä on taas NEPin toimintamallia hyödynnettynä. Eli NEP-toiminta tähtää aina rakennetun ympäristön kestävien investointiratkaisujen tekemiseen ja tukee esimerkiksi kestävää kaupunkisuunnittelua ja siihen linkittyvät muut osa-alueet. Siellä on kaavoitus ja muu kaupunkisuunnittelu ohjaamassa. Okei, tuossa on tullut tuommoinen
katsotaan, tuossa oli pieni moka tullut näköjään tuossa kalvoissa nyt. Eli se ohjaa sitä kaavoituksesta ja poimimaan sieltä nimenomaan ne kaupunkisuunnittelua ohjaamat tekijät. Ja ne täydentävät toimenpiteet, kuten uusiutuvat energiakäyttö, kiertotalous, rakennuskannan korjaus, uusiokäyttösuunnitelmat, asukasviihtyvyyden kasvattaminen, vapaa-ajan infrastruktuuri, elinkeinojen teollisuuden ekosysteemit ja eri asumistarpeiden ratkaiseminen. Kaikki linkittyy siihen ja näihin osa-alueisiin. Ja totta on se, mitä Pirkko sanoi, että haasteenahan on myös tämä, että sitten kun mennään siihen raakaan investointiin, niin sitten pitääkin lähteä miettimään, että miten ne investoidaan. Ja totta, niitä raakoja investointeja, isoja investointeja, ne on niitä, minkä pitää löytää ne rahat sieltä kaupunkibudjetista, kuntabudjetista tai jostakin muusta toimijabudjetista. Tokikin esimerkiksi tässä Renovation Wavessa ja näissä muissa ohjelma-aloitteissa on tietyt kaupungit saanut jopa, uskallan sanoa tämän suoraan, niin kymmeniä miljoonia eurojakin isommat toki mennään näihin suurimpiin kaupunkikeskittymiin, suoraan avustusta siihen, että näitä investointeja on lähdetty viemään eteenpäin. Eli siellä on kyllä mahdollisuus saada, nimenomaan kun ajatellaan tämä pilotointi ja demonstraatio pikkusen eri tavalla. Mutta tässä kaikessa investoinnissa sitten ohjaavana tekijänä on tämä NEP-arvojen toimeenpano. Mutta sitten se, että me saadaan näitä asioita eteenpäin, niin se on tehtävä tämä rahoitus- ja investointipolku ja rakennettava sitä. Ja siihen linkittyy myös tämä kiihdyttymäajattelu siinä, että ei saa eikä löydy niitä asioita, jos ei ota niin sanotusti mene siihen pöydän ääreen ja mieti, että mitenkä me tehdään näitä. Mitä on ne EAKR-asiat? Ota seuraava kalvo. EAKR-asiat ja ne asiat, mitä voidaan näistä alueellisista rahastoista rahoittaa. Totta, se on pitkästi valmistelua, suunnittelua, kehittämistä ja eteenpäin viemistä, mutta sitten ne pitää tietyllä tapaa linkata jo niihin tunnistettuihin tarpeisiin. Eli se, mitä liitossa nyt Marikan tiimiläiset sanoi näin, niin on miettiä, että millä tapaa näitä rakennerahastoja ja koheesiorahoja voidaan hyödyntää, niin ne pitäisi pystyä linkittämään nyt niihin tärkeisiin asioihin, mitä tunnistetaan tässä NEP-kuviossa Lapissa. Sitten kyllä pitää paremmin hyödyntää esimerkiksi Horisontti Euroopan mahdollisuuksia. Ihan oikeasti sieltä pystyy saamaan demonstraatio- pilotointikeissien kautta isojakin rahoja yksittäisiin keisseihin, mutta nehän ei tule muuta kuin todella kovan työn kautta ja integroimisen kautta ja yhteistyön kautta. Samaten, miten me linkitetään tähän digitaaliseen Eurooppaan, miten tämä digitaalisuus vahvistaa näitä tiettyjä ratkaisuja. Verkkojen Eurooppa, logistiikka, sähköiset ratkaisut, siellä ei ole, verkkojen Euroopassa ei vaan puhuta jostakin latauspisteistä, jota haetaan kansallisesti isolla rahoitusviitekehyksellä, vaan siellä on suoraan ohjattuja rahoituksia myös paikallisiin ratkaisuihin. Live-ohjelma, energiatehokkuus, kiertotalousratkaisut, luova Eurooppa, missä nimenomaan tuodaan tätä esimerkiksi muotoilua tukemaan näitä prosesseja. Erasmus Plus, miten me tuetaan sitä osaamista, uuden työvoiman saamista, kaikki, jotka linkittyy näihin. Living Lab-mallit, mikä on todella tärkeä asia ja tavallaan tukee sitä hybridimalliajattelua, mitä on myös nostettu esille. Ja sitten taas nämä sisämarkkinaohjelmat. Ja sitten mennään näihin Invest EU ja näihin EIP-julkiset sektorin lainajärjestelyt. Nämähän on niitä, millä sitten komissio pyrkii tukemaan esimerkiksi niitä investointeja, mitä kunnissa ja kaupungeissa tehdään. Rovaniemen kaupunki on Lapissa ainut, joka tunnistetaan tällä hetkellä hakukelpoiseksi esimerkiksi tässä EIP-järjestelmässä. Ja ehkä kannattaa miettiä just myös se, että jos lähdetään tekemään lainoitusjärjestelyjä, että mistä sen halvimman lainan saa, koska myös sitten näissä EIP-lainoitusjärjestelyissä on myös se komission tuki aina 60% siihen kyseiseen investointiin. Mutta nämä on tavallaan esimerkkinä siitä, että mistä pitäisi lähteä pyörittämään ja ottamaan ja poimimaan näitä mahdollisuuksia, mutta myös sitten se, että ei pidä unohtaa Business Finlandia tietenkään, eikä muitakaan rahoitusohjelmia ja instrumentteja, mitä on rakennetaan eri vaiheiden kautta. Meni kyllä nyt enemmän kuin 10 minuuttia, mutta parhaani yritin kuitenkin. Kiitoksia. Kiitos Kristiina. Tämä oli hyvä läpikäynti. Paljon on mahdollisuuksia ja erilaisista elementeistä se koostuu. Tässä seuraavaksi niin nyt sitten
ollaan hahmotettu esimerkinomaisesti tällaista rahoituspolkua, jolla nyt pyrimme avaamaan nimenomaan tämän synergisen rahoituksen niitä mahdollisuuksia. Jos meillä on siis tässä tämmöisenä esimerkkinä nyt asuntopulaan vastaaminen, ja korostan, että tämä on siis esimerkki. Voitaisiin ajatella, että tässä kokonaisprosessissa, kun lähdetään nyt sitten taklaamaan tätä jotain ongelmaa, esimerkiksi tätä asuntopulaan ratkaisujen löytämistä, niin voidaan ajatella, että se prosessi koostuu erilaisista vaiheista, ja tämä pohjautuu nyt toki myös tähän niin kuin muotoiluajatteluun ja muotoiluprosessiin osaltaan. Se ensimmäinen vaihe on esiselvitys ja konseptointi, lähdetään selvittämään, että no mitkä ne todelliset tarpeet on, lähdetään osallistamaan niitä ihmisiä ja sidosryhmiä siinä ensimmäisessä vaiheessa, lähdetään kartoittaa, että mihin pitää löytää ratkaisuja, ja toisaalta voidaan lähteä tekemään niitä ensimmäisiä niin kuin konseptointeja, että voisiko jokin tällainen olla ratkaisu siihen tunnistettuun aitoon ongelmaan. No seuraava vaihe on sitten niiden ratkaisujen edistäminen, ideointi, eteenpäin vieminen, se yhteiskehittäminen, co-creation, joka osaltaan kuuluu hyvin vahvasti tähän NEP-tyyppiseen toimintaan. Miten me kehitetään nyt esimerkiksi niitä uusia modulaarisia ekologisia asumisratkaisuja, mitä ne nyt tässä hypoteettisessa keississä olisivatkaan. No, tämän jälkeen niin meidän pitää lähteä todentamaan ja osoittamaan, että nämä meidän konseptimme ja ideamme ovat toteutuskelpoisia, eli lähdetään tekemään sitä prototypointia ja testaamista. Lähdetään esimerkiksi rakentamaan joku tämmöinen ympäristö, jossa vaikka tämmöisiä prototyyppejä nyt sitten olisi olemassa, ja sen kautta opitaan, osallistetaan niin seuraryhmät edelleen siihen, ja koko ajan voidaan todentaa, että seurataanko niitä periaatteita siinä meidän tekemisessä. Ja tietenkin se tavoite, niin kuin Kristiina tuossa äsken totesi, niin kaikessa NEP-tyyppisessä tavoitteessa tai tekemisessä on tavoitteena se, että niitä investointeja syntyisi, eli että me saataisiin vietyä se sinne oikeaan elämään ne ratkaisut, ja ne jatkaisivat sitä elämistä ja ne kehittyisivät. Eli päästään vaiheeseen 4, käyttöönotto ja niin sanottu jalkautus. No, mitä tämä nyt sitten voisi tarkoittaa hypoteettisesti tämän synergisen rahoituksen näkökulmasta, niin jokaisen näihin vaiheisiin nyt on olemassa erilaisia mahdollisia instrumentteja. Jokainen näistä vaiheista pitää pystyä pilkkomaan erilaisiksi kokonaisuuksiksi. Ja kuten Kristiina tuossa aiemmin sanoi, että tämä pystyy näkemään isompia kokonaisuuksia, eikä vain hanke kerrallaan etenemistä, niin tämä esimerkin tavoitteena on myös niin kuin aukaista sitä, että miten kun me palastellaan tätä isoa kokonaisuutta erilaisiksi toimiksi, erilaisiksi kokonaisuuksiksi, erilaisiksi hankkeiksi, niin niihin kuhunkin hankkeeseen sitten voidaan hyödyntää erilaisia instrumentteja. Ja ne voivat olla esimerkiksi tässä hypoteettisessa keississä niin esiselvitys- ja konseptointivaiheessa EAKR, se voi olla ELY-keskuksen kehittämistukea vaikka sille yritykselle, se voi olla Interreg Aurora-tyyppistä rahoitusta, jossa sitten tehdään niitä X-toimenpiteitä. Ja täälläkin, niin kuin nyt tässä esimerkissä, niin sen lisäksi, että se kunta nyt esimerkiksi toimijana lähtee kartoittamaan ja tekemään toimia, niin otettaisiin sinne heti alkuun mukaan myös ne rakennusyritykset tai se yksityisen sektorin toimijat, ketä ne nyt sitten onkaan. No sitten siinä seuraavassa vaiheessa ratkaisuideointi ja yhteiskehittäminen, niin voisiko siellä olla esimerkiksi ESR Plussaa, voisiko siellä olla Business Finlandin Co-Creation, Co-Innovation-hanke niin kuin mahdollisena palasena, ja voitaisiinko sitten mennä vaikka Horizon rahoitukseen ja tämmöisistä palasista yhdestä tai useammasta, niin sitten tässä vaiheessa voisi muodostua se kokonaisuus. Ihan sama logiikka toimii kolmannessa vaiheessa, siellä erilaisia instrumentteja voidaan hyödyntää niin ikään, ja sitten siellä käyttöönotossa ja jalkautuksessa, ja täällä sitten jopa voitaisiin päästä niihin Invest EU tai EIP kokonaisuuksiin, ja toki se yksityinenkin ja oma raha niin sanotusti täytyy löytyä, jotta se kokonaisuus saadaan toteutettua. Mutta kuten sanottu, niin tämän rahoituspolku esimerkin tarkoituksena oli avata ja edelleen aiheuttaa ajattelemisen aihetta siitä, että miten me voidaan, jotta me päästään siihen tavoitteeseen, eli tässä hypoteettisessa keississä, että me saataisiin aidosti, pitkäjänteisesti taklattua se asuntopulan haaste, niin se voisi muodostua tällaisista vaiheista ja tällaisista hankkeista osana sitä kokonaisuutta. No, tässä on ikään kuin kaksi näkökulmaa nyt tässä kokonaisuudessa, eli se toinen näkökulma on se, että lähdetään taklaamaan sitä jotain tunnistettua ongelmaa sieltä alueelta, lähdetään nyt vaikka sitä EAKR hyödyntämään siellä täällä Lapissa ja lähdetään tekemään sitä
jotain ensivaiheen toteuttamista, ja siitä kun päästään eteenpäin, niin lähdetään laajentamaan, lähdetään ottamaan niitä kansainvälisiä kumppaneita ja lähdetään vaikka muodostamaan niitä Horizon-kokonaisuuksia, eli että tavallaan mennään tuolta vasemmasta laidasta ikään kuin niin sanotusti ylävirtaan kohti sitä komission rahoitusta. Ja sitten se toinen suunta voi yhtä hyvin olla myös se, että no homma lähteekin liikkeelle tämmöisellä komission rahoittamalla kokonaisuudella, niin kuin esimerkiksi tämä SPICE-hanke, josta lyhyesti tuossa aiemmin kerroin, niin sehän on Horizon-kokonaisuus, jossa nyt sitten lähdetään sen kautta käynnistämään sitä tietynlaista kehittämistä tällä alueella, ja se mahdollistaa sen, että seuraavissa vaiheissa me voidaankin hyödyntää vaikka niitä alueellisia tai kansallisia instrumentteja sen asian edistämisessä. Eli tämä niin kuin synerginen rahoituskokonaisuus muodostuu useista eri instrumenteista, ja toisaalta muistetaan myös se, että se voi toimia kumpaankin suuntaan, se rahoitus. No niin, näin on saatu juostua läpi monta kokonaisuutta, ja tässä viimeisimpinä rahoitus. Vielä olisi yksi kokonaisuus jäljellä, ennen kuin lähdetään sitten keräämään teidän ajatuksia ylös, ja se viimeinen kokonaisuus nyt sitten liittyy tähän NEP-kiihyttämöön. Alun perin se oli kiihdyttämö, mutta epätoisesti haluisimmista lappilaista, niin otimme D:n pois välistä, eli se tuli NEP-kiihyttämö, mutta nyt seuraavaksi kerron, että mikä ihme tämä kiihyttämö nyt sitten on. NEP-kiihyttämön tarkoitus on olla alusta innovatiivisille lappilaisen elinympäristön kehittämishankkeille. Ja näitä neppiä me nyt on tässä tehty jo itsellemme tutuksi, niin tähän ei tarvitse sen syvemmin mennä, mutta tarkoituksena on se, että vahvistetaan erityisesti kuntien ja julkisorganisaatioiden valmiuksia kehittää eurooppalaisia malliesimerkkejä kestävästä, viihtyisestä ja osallistavasta elinympäristöjen kehittämisestä. Ja tämän kiihdyttämön ensisijaisena kohderyhmänä nyt on kaupunkien, kuntien, tekninen johto ja rakennuttajat, erityisesti ihmiset, jotka vaikuttavat siihen, että minkälaisia päätöksiä, linjanvetoja tehdään, aloitteita tehdään sen rakennetun ympäristön kehittämisen suhteen, mutta ihan yhtä lailla kuntapäättäjät, strategisissa asemissa olevat henkilöt, paikalliset, alueelliset TKI-organisaatiot, yksityiset toimijat ja muut alueen kehittämisestä toteutuvat tahot. Eli tämä on se ydinkohderyhmä, mutta tämä ei siis sulje ketään pois. Jos vain on se idea siellä ja on paloa lähteä asiaa edistämään, niin kaikki otetaan mukaan tähän kiihdyttämöön. Kiihdyttämön toteutus koostuu nyt tästä infotilaisuudesta ja sen jälkeen potentiaalisten kehittämisaiheiden tunnistamisesta, ja sitten edettäisiin matkalla kohti niin konkreettiseksi hankkeeksi ja hankeperheiksi ja kokonaisuuksiksi. Nyt tosiaan olemme infon äärellä, olemme muodostaneet ymmärrystä siitä, että mikä tämä NEP on ja mitä mahdollisuuksia se tarjoaa, ja seuraavassa vaiheessa sitten lähdetään sparraamaan työpajatilaisuuksissa nyt sitten teitä, joille niitä potentiaalisia kehittämistarpeita, potentiaalisia hankeaihioita on olemassa. Lähdetään luomaan suunnitelmaa, tiekarttaa sille, että miten tästä voitaisiin lähteä etenemään. Ja tämän takia me kerätään nyt sitten tuossa seuraavassa vaiheessa teiltä niitä ajatuksia, hankeaihioita, ideoita, mitä te mahdollisesti voisitte lähteä edistämään, niin sen pohjalta sitten lähdetään muodostamaan näitä työpajoja, sparrauskokonaisuuksia ja kokoamaan teitä yhteen. Ja tämä on nyt tarkoitus tuossa nyt sitten seuraavan kvartaalin huhtikuun, toukokuun, kesäkuun aikana startata ja lähteä liikkeelle. Ja kuten sanottu, niin tietenkin siinä tavoitteena on se, että me päästään sitten sparraamaan niitä potentiaalisia hankeaihioita, jotka tuolta työpajoista toivon mukaan sitten syntyvät, ja autetaan teitä siinä, että se hankekokonaisuus, jota te lähdette valmistelemaan ja johon te lähdette sitä rahoituksia hakemaan, niin se olisi mahdollisimman pitkälle nyt sen NEPin mukainen ja niiden raamien sisässä. Me emme tule niitä hankehakemuksia teille kirjoittamaan, mutta me autamme teitä nyt tämän Pikopello-hankkeen puitteissa sitten siinä, että te pääsette steppejä eteenpäin tässä matkalla kohti niitä malliesimerkkejä ja niitä hankkeita. Eli että syntyisi niitä vaikuttavia innovatiivisia NEP-hankkeita, se on se tavoite. No, tämä kuva käytiin jo tuossa aiemmin läpi, ei mennä tähän sen syvemmin, mutta tällä periaatteella me nyt sitten tässä kiihdyttämössäkin toimitaan. Tavoitteena on siis se, että nyt te, jotka koette, että tämähän oli mielenkiintoinen, tämä antaa meille ajattelemisen aihetta ja meillähän voisi tähän olla jotain sisältöä, mitä lähteä edistämään, niin tämän kiihdyttämön
meidän tehtävänä on sitten olla teidän kumppanina ja tukena, sparrina, olkapäänä ja ehkä takamukselle potkijana myös, että asiat sitten positiivisessa mielessä etenevät oikeaan suuntaan. Olipa organisaation profiili mikä tahansa, NEP-kehittämön osallistuminen voi auttaa teitä parantamaan tulevien hankkeiden ja innovaatioiden laajuutta ja laatua, hyötymään aloitteiden mukaisia hankkeita tukevista rahoitusmahdollisuuksista, verkostoitumaan avaamalla uusia yhteistyökuvioita ja muotoja nykyisen toimialan ja ydintoiminnan ulkopuolella ja kasvattamaan sitä näkyvyyttä liittymällä Euroopan laajuiseen NEP-yhteisöön. Nämä olisivat ne tavoitteita, joita me sitten tällä kehittämään toiminnalla sen resurssien puitteissa pyritään teille antamaan.